pidän nyt juhlavan puheen. En tiedä, sopiiko tämä hattu minulle, ei. En tiedä, sopiiko tämä puku minulle, ei. Niin joo. Tämä siis valmistelua oikeasti muuhun tilaisuuteen, mutta joo. Mennään kuvasta pois. Mitä mä edes kuvaan? Okei. Okay. Joo, eli... No nyt on ajankohtainen. Venäjä. Venäjä haluaisi hieman kääntää huomiota omista ongelmista muualle. Yksinkertaistettuna. Se maa on ihan vittu sekaisin, mutta yksinkertaistettu. Huomiota muualle. Lapsihuoltajuuskiista ei voi koskaan johtaa mihinkään vakavaan ulkopoliittiseen selkkaukseen. Jos se johtaa, niin se on erittäin keinotekoista ja vielä keinotekoisempaa kuin Mainilan laukaukset. Eli ei kannata huolestua, ja keltainen media, nyt ihan oikeasti, ne housut, pitäkää ne jaloissa, ei housut kintuissa, pyöritä ympyrää ja hypitä sinne tänne, niin kuin Makarovin puheenkin takia. Muille ihmisille älkää huolehtiko, tämä on ihan normaalia poliittista parodiaa, jota tapahtuu koko ajan ympäri maailmaa. Ja nyt haen vettä. En tuhlaa yhtään teidän aikaanne. En. Joo, eli ihan turhaa housut kintuissa juoksemista. Ja sitten, mitä muuta? No sitten tuo lapsihuoltajuuskiiston lisäksi oli tämmöinen suomalainen joku professori, jota en mä edes käsitä niitä väitteitä. Ne on jotain niinku ihan päästä heitetty ja bla bla bla. Jotain, että se häpäisi Uzbekistanin katedraalin viemällä sinne virtsaa. Jotain ihan outoa, siis ei mitään perää väitteessä. Ja siis venäläinen mediahan on täysin hallituksen hihnassa. Ja ne, jotka ei ole, niin joutuu pelkää sitä hallituksen hihnaa. Ja siis toisaan on myös siinä mielessä hallittavissa, eli koska ne pelkäävät sitä, he tekevät hallituksen Kremlin antaman linjan mukaista uutisointia. Ja tottelut käskyy. Ne, jotka ei tottele, niin mystisesti Venäjällä on ihmisiä, jotka murhaa toimittajia, jos ne kritisoi hallitusta jollakin tavalla. Hallitukselle ei mitään tekemistä tämän asian kanssa, mutta mystisesti vain jotkut ihmiset yhtäkkiä tappavat joku toimittajan, jos hän toimittaa väärää asiaa. Eli hänellä on vääriä ajatuksia, toi menekin lisäiseksi toi ajatuspuoli siitä. Mutta se periaatteessa on totta, niin ei sillä voi mitään. Ai niin, avoin kehon kieli. Joo. Kato mielenkiintoisen puheen, että jos pitää niin kuin keho avoina 2 minuuttia, niin on paljon itsevarmempi ja stressi vähenee. Kokeillaan sitä. Toisaalta siinä huono puolella voi olla se, että kun sä oot itse tälleen, niin sit muut ihmiset menee silleen niin kuin tälleen. Koska ne kokee sut hyökkääväksi. Ei välttämättä. Koska psykologia ei ole semmoista, että tässä on tää juttu ja se toimii näin. Noniin, toimii. Eli se ei toimi noin. Vaan siinä on aina anomalioita. Ja sitten käytäntöeroa hieman teoriasta. Jos käytäntöeroa teoriasta tarkoittaa, että teoria ei ole täydellinen, toisin sanoen teoriota pitää korjata. Lopettakaa se teoriakäytäntö erottelu niin mielivaltaiseksi ja semmoiseksi hehehehe tyyliseksi jutuksi. Jos teoria eroaa käytännöstä, se tarkoittaa, että teoria on puutteellinen joko tarkoituksella tai ilman tarkoitusta. Näin. Eli voi olla, että ei ole mitään järkeä rakentaa tämmöistä teoriaa, että liikkuukohan henkilö 1 senttiä vasemmalle vai 3 senttiä oikealla. Testaan. Eli ihmiset eivät siis, tai siis termijärjet ei tee näin spesifiä. Joo, termejä. Tai siis tutkimuksia. Joskus tekee, joskus ei. Yleensä ei. Varsinkaan tämmöisissä käyttäytymistieteellisissä jutuissa. Ne on semmoisia piilohumanisteja, niin ne oikeasti on vaan silleen, ei kiinnosta, jos siellä nojatuolissa rustailee kaiken näköistä. Tämä meni oikeastaan melkein stand-up-komiikaksi. No ei se mitään, mä en ole tehnyt semmoista oikein paljon. Avaiminen on tuossa.
Joo, eli jatketaan. Mikä on seuraava aihe? Venäjää käytiin vähän, ja sitten salaliittoteoriat. Mä en kyllä ehkä käynyt aika paljon. Joo, no, käydään. Eli käydään ihan nopeasti vaan se yleinen väärinkäsitys siinä. Mun mielestä jenkit on maailman ilkein asia. Jenkit hyökkäs Irakiin. Tää tukee mun väitettä. Jenkit lopetti dollarin sitomisen kultaan. Kiitos. Miksi ne tekis niin? Ne hyötyy, jos on tämmösiä sotia. Jenkit on pahoja. Ne teki tän. Okei, joo. Eli ne teki tän, koska ne on pahoja. Ja sit siellä on semmonen... Siis tää lähtee rakentumaan jotenkin ihan oudosti. Eli siis valitaan se joku väite, mikä onkaan. Jenkit on pahoja. NVOta halutaan luoda, bla bla bla. Sitten etsitään tämmöstä faktuaalista evidenssiästä, kootaan kaikkialta. Ja sitten on silleen, tässä on tämmönen, joka tukee tätä väitettä. Tai se ei siis tue siis vaan. Tässä on joku faktuaalinen evidenssi. Ja tähän outo sana, mutta mä tykkään tästä. Eli faktuaalinen, eli se on niinku ihan niinku semmoinen tosi. Ja evidenssi on niinku todistusaineisto. Se, mun mielestä evidenssi-sana ehkä korostaa paremmin. Joo. Eli siis vaikka tyyli, että USA hyökkäsi Irakiin. Ihan selkeä. Ne hyökkäsi Irakiin. Ja se oli Iraki. Eli ihan tämmöinen selkeä faktuaalinen evidenssi. No sit se on niinku silleen, otetaan se käteen. Ja sit ollaan silleen, että tehdään deduktioita tai abduktioita, jotka tukee sitä omaa alkuperäistä väitettä, eli USA on paha. Deduktiolla tarkoittaa juurikin sitä, että ihminen on kuolevainen, Petteri on ihminen, hän on siis kuolevainen tyylistä päättelyä tai jotain muun sen tapaista. Tämmöistä abstraktia päättelyä ja asioiden yhdistelyä. Eli sitten yhdistetään. Tehdään tämmöistä deduktiota ja katsotaan ja yritetään niin kuin tehdä tämmöistä mielivaltaista viivojen yhdistelmistä ja sitten tehdään tukemaan. Ja abduktio sitten taas on semmoista todennäköisyyksiä viittaavaa ja tämmöistä niin kuin jätin keksejä pöydälle, tuli takas, oli murroja jäljellä, tein obduktion, että joku on syönyt niitä, ja niin edespäin. Ja tää on yleensä, tätä nyt ehkä niin, no kyllä tääkin käytetään. Ja tää on sit yleensä tämmöstä, että itse asiassa tää leivämurru esimerkki on aika hyvä, koska sitä tehdään silleen, että jätettiin nää, katos, okei, on todennäköisesti, että ne on noi, koska ne hyöty siitä, ja niin edespäin. Todennäköisesti, että ne hyöty, tai siis että ne oli noin. Eli tietyllä tavalla tämän tyylistä abduktiota. Esim. Mitään, nämä päättelyt on ihan sinällään voi olla niin kuin valideja, mutta se ei tarkoita, että ne on tosia. Ja sitten siellä on yleisesti tämmöisiä ad hoc ja post hoc tyylisiä päättelyvirheitä. Mä sanoisin kyllä ad hoc päättelyvirheeksi nimenomaan, että tehdään väite ensin ja sitten aletaan löytämään tai tekemään keinotekoisesti sitä tukevia väitteitä. Post hoc on sitten taas tämä perusjuttu, että jos se tapahtuu tämän jälkeen, niin sitten se oli sen vuoksi. Eli toisin sanoen se on semmoinen päättelyvirhe, että vain sen takia, koska se tapahtui tuon jälkeen, niin se oli se alkuperäinen tekijä. Yksi esimerkki, annetaan yksi ihan helvetin järjetön esimerkki ja järjellinen esimerkki. Järjetön esimerkki. Mä näin ennen unta, tai mä näin unta, että lentokone tulee... tulee lentokoneonnettomuus. Ja mä näin unta siitä eilen. Ja nyt se tapahtuu. Sitten mä sanoin, se varmaan oli, koska mä näin unta. Niin mä oikeasti tiesin, että näin tulee tapahtumaan. Että sitä oli periaatteessa huono asia. Eli unessa mä siis vaikka tiputin lentokoneen. Niin sitten mä sen takia, koska mä olin unessa nähnyt, että mä tiputin lentokoneen, niin mä yhdistän sen siihen tapaukseen ja sanoin, että sen vuoksi se tippui. Järjellinen esimerkki. Otetaan nyt vaikka tää perin klassinen billardi esimerkki, että mä lyön palloa ja sit kun se vaan osuu siihen palloon, se osuu siihen palloon, niin sit se menee sinne reikään. Niin mä oletan, että se oli sen vuoksi. Tämä on järjellinen. Mut post-hokin ongelma just siinä, että kun se perustuu siihen, että se on monesti järjetön. Ja silloin se on just niin kuin päättynyt virhe.
Ja on se itsessäänkin päättelyvirhe, jos se on itsessään ainoa peruste sille. Mutta niin, siinä oli lyhyesti selitettynä. Miten tämä stand-up-komiikka? Tämä on nyt kaaukseksi. Tämä niin hirveäksi kaaukseksi, mutta ei se ollut mitään väliä. Ei mua kiinnosta, mitä mä teen. Ei kiinnosta suakaan, mitä mä teen. Joo, ei kai mulla muuta. Oho, 10 minuuttia. Mun piti tehdä lyhyempiä videoita. Mun piti tehdä, mutta mä en tehdä. Tai no, mä kyllä teen lyhyemmän videon. Mutta ei kai nyt. Voihan sitten olla pitempääkin joskus, eikö? Ja nyt muistetaan se harjoitus. Eli iso tämmönen kehon kieli. Sitten kun sä menet työhaastatteluunkin, niin sä muistat, että sä oot siellä niinku tälleen. Terve. Mä oon Juho. Mä tuun töihin teille. Mä tuun oikeasti töihin teille. Sä tuut valitsemaan mut. Koska mä oon niinku teidän oikea työntekijä. Niin tai sitten ei. Itse asiassa hauska oli, että kun tää tuli tää tutkimus, niin media sitten oikeasti teki tämän tyylisen oletuksen, joka ei siis pidä paikkansa, koska sitten mennään ihan muihin psykologisiin asioihin. Kiitos media taas. Media ei osaa uutisoida tiedeasioista. Ei yhtään. Paitsi, ei itse asiassa tiedelehdetkään. Mennään juuri sanoa tiedelehdet. Paitsi sellaiset yleiset sertifioidut tiedelehdet, tai no sertifioidut, kuitenkin se on auktoriteetti. Mutta niin, siitä paljon keskustelua. Medialla on tämmöinen bias. Mä en nyt muista, mikä se oli suomeksi. Ennakkoluppa, jotain. Että pitää olla positiivinen tiedeuutinen ja kaikki negatiivinen tää huomioon. Vanha kerran nyrkkisääntö, mitä mä aina sanon. Ihan mikä vaan väite. Vaikka että synttärikakussa on jotain ainetta, joka saattaa kasvattaa sulle toisen päähän. Mä tiedän mitä se on. Mut silti, silläkin varmasti löytyy puoltava tutkimus. Eli kaikille löytyy puoltava tutkimus. Sen takia pitää tehdä meta-analyysi, eli tutkia tutkimuksia sisäisesti, vertailla eri tutkimuksia keskenään, katsoa kuinka paljon niitä kokonaisuudessa on tehty, valita tutkimukset, jotka on tehty luotettavista lähteistä. Ja media ei tee tätä, vaan ne pystyy tukemaan ihan mitä vaan järjetöntä asiaa, löytää yhden tutkimuksen ja hei, tehty tää, ketsikää, katso kuvat, ja sitten näin. Tämä on ongelma, jota on toistettu niin paljon, että mä haluan uskoa, että mediassa ei ole näin tyhmiä ihmisiä, vaan ne tekee sitä tietoisesti. Luultavasti se kuitenkin on asettanut, että siellä on tyhmiä ihmisiä, tai siis tietämättömiä ihmisiä, tai siis ei asiantuntijoita, olipas vääränlaista suomen kieltä. Mutta kuitenkin, siellä on tämmöisiä ihmisiä. Niin. Improvisointi. Joo. Eli siellä on tämmöisiä ihmisiä. Nämähän sitten jakaantuu Facebookissa aika paljon. Ja mä voin vaan kuvitella, kuin vääristynyt kuva maailmasta ihmisiltä tulee, kun ne lukee näitä juttuja. Vaikka ne osaa suorattaakin ne paskapuheena, niin silti, koska sulle syötetään koko ajan tietoa, niin se vähän niin kuin psykologisesti rupeaa tulemaan semmoiseksi aivopieruiksi, että niin kuin näin oikeasti olettaa, tai tulee niin kuin joku muistikuva jostain, että olikohan asia näin, ja se oli ihan väärin. Niin tämmöistä tapahtuu. Hei, mun pitää varmaan oikeastaan lähteä ihan kohta. Joo. Eihän tässä ole ihan tarpeeksi paskapuhumista. Sinä, joka satut jostain huonosta tuurista, tai olet jossain helvetissä, tai jotain tämmöistä, ja näet tämän videon, niin voit kertoa, että kuinka hyvin tämä asukokonaisuus sopii minulle. En tiedä kehtaanko laittaa tätä hattua, koska se ei sopi. Se ei sovi näillä villillä hiuksilla. Villeillä hiuksilla.